Eris. Eris. Eris, tule. No niin, Eris, tule. Tule. Hyvä, Eris. Hyvin. Noi, hieno. Noin paisti. Saisi tuomassa. Hyvä, kerran. Pais kerran. Eris. Olipa issi. No, heitetäänkö vielä kerta? Kerro. Jees, tule. Jees. Oli sinua. Eris, Eris tule. Hyvä, Eris tulee. No hienoa. Jes, super. Täällä päin ollaan. No täällä. No hyvin. Hyvä, mennään. Hyvin.